sille 2620 metriä. Enintään 88 000 euroa urallaan tienanneet lähtöauton siivekkeiden takana. Lähtökäsiohjelman mukainen. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään sisältä. Yksi D'Angelo sitä haastaa tiukasti. 4 Amazing Warrior, kun mennään ensimmäiseen karteeseen. 4 Amazing Warrior riistää johtopaikan suosikilta. Yksi D'Angelo johtavan kannassa. Näin kolmantena 2 Look Complete, 4. 3 Joseph Boko, 5. 6 Quick Valde ja 6. 5 Vixpress Lee. Tällä hetkellä mennään sisärataa pitkin jonon muodostelmassa ja vauhti on tulisten ensimmäisten metrien jälkeen rauhoittunut tuntuvasti. 4 Amazing Warrior johtopaikalla. Takana 1 D'Angelo, 3. 2 Look Complete, 16. 1 lopulta ainoastaan avaus puolikkaan väliaikaa. 4. 3 Joseph Boko, 5. 6 Quick Valde ja 6. 5 Vixpress Lee, kun vajat 2 kierrosta vielä Toto 6-5 pelin avauskohteessa matkaa maaliin. Ja mennään tallikaarteeseen. Sinne mennään numero 4 Amazing Warrior kakkossuosikin komennossa. Ikka Nurmonen ohjastaa. 1 D'Angelo Ari Moilanen johtavan kannassa. Se on puolestaan kohteen ykkössuosikki. 3. jonossa 2 Look Complete, kyydissä Tommi Kylliäinen. 4. 3 Joseph Boko, Hannu Torvinen, 5. 6 Quick Valde, Esa Holopainen ja 6. 5 Vixpress Lee, Olli-Pekka Holopainen. 1000 metriä ainoastaan 20,4, väliviisatainen mentiin lähes 2.5 kyytejä. Vielä on 1,5 kierrosta matkaa maaliin ja tällä hetkellä ollaan keskiviikko iltahölkällä numero 4 Amazing Warrior komennossa. 1 D'Angelo seuraa johtavaa, 2 Look Complete sisärataa 3. 4. 3 Joseph Boko, 5. 6 Quick Valde, kun samassa sisältä vaihtaa 2. 3 Joseph Boko. 6 Quick Valde kääntää tämän kantaan ja näin 5 Vixpress Lee etenee sisärataa pitkin 4. kun kaarutaan etu suoralle, vauhti edelleen maltillista. 4 Amazing Warrior kärjessä. Takana 1 D'Angelo, sisällä 3. 2 Look Complete. Toista rataa etenee lähemmäksi johtohevosta 3 Joseph Boko, kun viimeinen kierros käyntiin. Toisessa ulkona 6 Quick Valde ja sisärataa pitkin 4. 5 Vixpress Lee, kun mennään tallikaarteeseen 900 metriä matkaa maaliin. 4 Amazing Warrior, 1 D'Angelo tämän takana. 3 Joseph Boko, toista rataa ensimmäisenä perässään 6 Quick Valde, 3. sisällä 2 Look Complete, 4. sisällä 5 Vixpress Lee, tempo alkaa tulla lisää, 4 Amazing Warrior johtopaikalla takasuoralla. 3 Joseph Boko, puolittain rinnalla toisessa ulkona 6 Quick Valde, toinen tonni ainoastaan silti 21,6. Loppatultaneen melko lailla täyttä, johtama takanaan 1 D'Angelo, 3. sisällä 2 Look Complete ja 3. ulos vaihtaa 5 Vixpress Lee, kun mennään loppukarteeseen 4 Amazing Warrior johtaa. Takana 1 D'Angelo, toisella 3 Joseph Boko, toisessa ulkona 6 Quick Valde, ei vielä kireä 3. kun pikkuhiljaa loppusuora aukeamassa. Laukkaa 6 Quick Valde, ulos kiriin 5 Vixpress Lee, Look tilaa saa 2 Look Complete, mutta 4 Amazing Warrior hallitsee johtopaikalla, rinnalla 3 Joseph Boko johtama takana pussissa 1 D'Angelo, 3. 2 Look Complete, mutta loppuun atlasti vielä 4 Amazing Warrior. Tultiin viimeiset 500 metriä ja 5. lähdön esittelyn aikaa 10 minuuttia.
Voittajaksi vahvistetaan 4 Amazing Warrior Riikka Nurmanen ajalla 18.5. Esittää tämmössä neljännen lähdön Toto 65-pelin avauskohteen voittaja 4 Amazing Warrior. Talli Tornado on kasvattaja, Talli Torpedo puolestaan Lahdesta omistaa, Iikka Nurmanen ohjastaa ja valmentaa tätä 7-vuotiaista ruunaa, joka nappaa kauden kolmannen täys osumansa ajalla 18.5. Onnittelut. Iikka Nurmonen ja Amazing Warrior, ensinnäkin onnittelut voitosta. Kiitos paljon. Aika tulinen oli tuo kiihdytys ensimmäiset 10 metrit. Kuvaile sitä. No, hevonen lähti rauhassa liikkeelle ja lähdettiin sitten lataamaan lisää. Että hevonen lähti kyllä ihan silleen mukavasti. Sen jälkeen hevonen rauhoittui ilmeisesti tuohon matkavauhtiin todella hyvin. Kyllä se jo rauhoittuu. Että sillä voi ajaa kuinka hiljaa vaan kuski haluaa. Että ei sitä tarvi pyytää, että hiljennetään. No, ei tullut kukaan sitten kyselemään vauhtia rinnalle, niin sait ajaa aika rauhassa. Minkälaisia tunnelmia oli vielä tuolla viimeisellä takasuoralla? No, kyllä hevonen tuntui tosi hyvältä koko ajan, että ei ollut niin kuin missään vaiheessa mitään hätää sitten, kun heulaan päästiin. No, sitten mennään tähän loppusuoraan. Viimeiset 500 tultiin noin 10 hujakoilla, niin taisi irrota oikein helposti tuo loppukiri. No, kyllä irtos joo, että hevonen meni rullas kyllä maaliin asti oikein herkästi ja onneksi ei aina tarvitse puristaa täysiä, että nyt oli kiva, tarvittiin tähän väliin tämä. Pakko vielä kysyä tuosta, että oliko sinun taktiikka pitää vain suosikin siellä selän takana paketissa? No joo, ei suotta sitä oli päästää sieltä kirimäänkään, että kyllä sen kanssa joudutaan ajamaan vielä monta kertaa kovaa, niin hyvä se on välillä jättää pussinkin. Minkälaisia suunnitelmia on tulevaisuuteen? Ei ole ihmesuunnitelmia, että ajellaan kilpaa tasaisesti ja jos vaan hevonen terveenä kestää, niin ajellaan kilpaa niin pitkään kuin hyvältä tuntuu. Onnea Iikka. Kiitos paljon. Voittaja on onnittelemassa Toton sivustouudistus projektilaiset. Tulee 4 oli 4 Amazing Warrior, 1 D'Angelo, 2 Look Complete. Tässä kunniakierrokselle vielä Amazing Warrior kerran Iikka Nurmosen 6-5 pelin avauskohteen voittoisa valjakko. Lämpimät onnittelut vielä kerran.
3 minuuttia aikaa, lähdön 5 esityksiin. Mennään tuloksiin 4. Voittaja 4 Amazing Warrior Riikka Nurmonen kertoimella 3.32. Se kertoimet 1.71, 1.26. Kaksarin kerroin 2.80. 6-5 pelin vaihto tänä keskiviikkona 141 527 euroa ja 87 senttiä. Avauskohteen voittaa kakkosuosikki 4 Amazing Warrior, peliprosentit 31, lähtöarvo 6-5 peliin, euro 16 senttiä. Esittelyyn 2 minuuttia.